sattuuko käymään jopa niin, että joudutaan ihan kairaan käyttämään. Ei ole nimittäin teräjuuri tänään tylsä. Täällähän on kaikki pesät miehitettynä vielä. Huolestuttavan vähän tässä on reikiä tässä, vanhoja tässä seudulla. Tästä ne on niitä jotain mötköjä imennyt ylös. Eikö ole kuin reikää vaan siihen. Mä just sanoin, että sä näytät siltä, että sä rupesit lämpimiksi kairaamaan. Noin siitä läpi juo. Hyvä. Noin niin. Teeksää sen itelles vaan muu? Sulla. Ajattelit, sä autat sitä sun... Katsotaan mitä tää näissä on vähän tunnelma-aloinen. Se voi olla, kun ollaan tässä vuotaa toi puro tänne, niin se tuo tota paskaa. Hoho. Tuli lämmin. Ei vielä kyllä kerennyt. Ei kerennyt kyllä vielä. Yllättää, että tossa matkalla ei edes tullut puu. Tässä pitäisi olla varmaan joku 8. Tälleen 10. Jos ei olla vinossa. Vitut on kuin 4 metriä. Mitä vittu? Miten se monta sitten on? Se on nyt tuolla päin. No eipä se minua häiri. Voin mä tästäkin kokeilla. Tehdään sille pikatesti. Jep. Vittu, se koukku tosta uspikaapelin kankaasta läpi. No. Mitenkä päin teillä se kilkki siinä oikein? Ei se lähti siinä samassa ruljassissa. Täällä näitä on. Tää on kyllä tää toukkapurkin ostaminen kanssa sellainen, että kun sen yhden kerran sitä käyttää, niin sit se on mustia taas täynnä. Joka reissu täytyy aloittaa motonetista. Tosi huonosti säilyy. Niin se, mä yritin, se niin tuoreeltaan käynnistetty, niin mä yritin tallentaa tätä syvyyskäppyrää tänne, niin se ei ollut vielä löytänyt kepsiä. Älä mitään. Jokohan nämä lasit olis nyt silleen liikaa. Karjatölkit nasattelee houkuttelevasti. Tänäänkö etsii se syvä tosta? Joo, jossain siinä se on. Kyllä siinä pitäisi olla me lähemmäs 10 vettä.
viimeisten tiedustelutietojen mukaan. Ei ole tullut talletettua käyrää tästä seudusta. Katsotaan mitä tää tietää. Näin kyllä nää lasit haluaa olla täällä taskussa. Mitä tänne kuuluu? Se on vielä vähän. Miten tää nyt näin menee? Se on sit jossain enemmän tonne päin vaan niinku se kärki. Tässä menee semmonen railo tonne päin. Missä on 10. Niin me ei osuta nyt siihen kärkeen. Se on sitten niinku tota punaista korkeampaa mökkiä vasten, kun lähtis kävelee vähän matkaa, niin se jossain siinä sitten se syö. Mä kyllä muistin, että se tulee tosi lähelle tätä rantaa se syö. Tässä ei oo kyllä, en mä hirveen usein tuukkaan edes kyttää näitä paikkoja tästä, mutta silloin kun mä tuun, niin tässä ei oo kyllä ollut ikänä vittu mitään. Sillä toi on ollut se paikka, mihinkä aina menee. Nytkin se näytti taas, että kyllä siellä on tavaraa. Jos sä sait pari hyvää ja mulla oli ne pari hyvää tärppiä, niin tälläkin varmaan vielä kun vähän olisi parempi tässä hommassa. Täälläkään on mitään. Käydäänkö vielä kurkkaan tossa lämpimiksi? Nämä näyttää olevan noin niin sanotusti pesät täynnä tuolla. Ajattelin, että mä en nähnyt yhtäkään vapaata paikkaa. Sitä on nimittäin tuolla pulkkaa ihan vähän kyrvän perseessä roudatettu. Ai jaa. Mä en tiedä, onko toi... Ei tää kyllä nuo Ei, se on tommonen kasa paskaa. Ei siinä oo toi korkealla oleva laavu, niin siitä tonne päin ei oo kunnon paikkoja ollenkaan. Tässä rupee kyllä oikeesti tulee vähän nälkäkin. Nyt kurnahti vähän mua. Mut ollaan me nyt 4 tuntia oltu melkein liikenteessä. Tämähän on ihan... Juu, tää on jo ihan pilkkireissu. Jos huomenna ei oo paskakeli, niin mä tuun kyllä väkkiin. Mut just tälleen samalla lailla iltapäivästä, että mäkään aamulla kyllä lähde mihinkään. Pelataan kuitenkin koko yö Helldiversia ja juo puolilaatikkoa kaljaa, niin sen tietää. Kato, syvyyden tarkastuspiste, virallinen. Helldiversia. Siinähän on jo 8. Noniin. Siellä on itse asiassa jopa jonkunnäköistä elämää ehkä pohjalla. Mihin nyt jäi? Mihin nyt jäi? Ei. Oi. Ei mitään, mutta... Jäi tohon kairan teräpuolelle, joku se kuminkin. Täällä on elämää. How is this possible? On pohja täällä. Vetävä. Toi ei välttämättä ole kalaa ollenkaan toi viiva. Nyt alkaa olla vähän sen näköistä, että vaihdetaan zoomi päälle. Ei näje kunnolla. On siinä jotain kalaa.
Hyrskytin lentää siihen. Hirveän saaminen. Vispilä. Ambulanssi ja äänet. Kyllä tässä nyt on melkein 8 metriä jo tässä. Mutta laittaa toikin talteen. Kokeillaan sitten tässä vedessä vähän tällaista. Ollaan vähän korkeammalla. Näin syvässä on se ongelma, että siellä on niin saatanan pimeätä jo. Tuleeko sieltä joku? Vähän niin kuin tulisi. Pieniä on poloset. Mä en oikein ole koskaan myöskään ollut kovin syvässä kalastaja niin kuin pilkkihommissa. Mä yleensä pilkin aika matalassa. Paljon 4 metriä syvempää ei tule ikinä. Ei sieltä ikinä ole kyllä sitten, jos mennyt, niin ei koskaan mitään tullutkaan, mutta ehkä se on osa.